Kesäkurpitsa on nyt sesongissa, joten tehdään tää aivan ihana kesäkurpitsa-galette. Rukiinen ja ropeaksi paistettu galettepohja saa täytteekseen sitruunankuorella maustetun ranskan kerma feta-täytteen ja tietenkin ohueksi siivutettuja kesäkurpitsoja. Mutta mennäänpä seuraavaksi reseptiin. Kuutioidaan kylmä voi ja nypitään jauhojen ja suolan kanssa murumaiseksi seokseksi. Lisätään kermaviili, kylmä vesi ja sitruunanmehu ja sekoitetaan nopeaksi taikinaksi. Kääritään kelmuun ja nostetaan galette-taikina puoleksi tunniksi jääkaappiin. Viipaloidaan kesäkurpitsa ohuiksi siivuiksi, ripotellaan päälle suola ja annetaan niiden valuttaa nestettä noin puolen tunnin ajan. Sitten täytteeseen, eli sekoitetaan kuulossa ranskan kerma, murustettu feta, valkosipuli ja kananmuna. Lisätään joukkoon hienonnettu basilika, sitruunankuori ja mehu, maustetaan vielä suolalla ja pippurilla. Ja tän voi nostaa jääkaappiin maustumaan siksi aikaa, kun kaulitaan pohja. Laitetaan reilusti jauhoja alustalle ja kaulitaan tästä ympyrän muotoinen pohja. Nostetaan sitten kaulittu taikina leivinpaperille kaulimen avulla. Sitten on aika täyttää meidän piirakka, eli laitetaan täytettä keskelle taikinaa, jätetään reunoille noin 5 senttiä, lisätään kuivatut kesäkurpitsaviipaleet ja voidellaan ne öljyllä ennen uuniin menoa. Sitten taitellaan galeten reunat ja piirakka paistuu 200 asteessa noin 35-40 minuuttia. Galette viimeistellään sitruunankuoriraasteella, hunajalla, tuoreilla yrteillä ja syötävillä kukilla. Tää on kyllä yksi kauneimmista ja herkullisimmista piirakoista, mitä mä oon vähän aikaan tehnyt. Joten otappa resepti talteen ja tallenna tää video, sillä reseptin löydät videon kuvauksesta.